Mutta mä harrastan viulunsoittoa ja palettia ja muskaria. Frappe, frappe, frappe. Minä olen Peter Pan, satuun sinut johdatan. Olen aivan pikkuinen ja koskaan tästä kasva en. Mummo ja vaari asuu lähellä Sorsapuistoa. Ja sen takia me ollaan kävelemässä ja leikkimässä usein täällä. Me ollaan paletissa ja me tehdään esimerkiksi tällaisia liikkeitä tai tällaisia. Ja me tehdään myöskin tällaisia. Point ja flex. Ja tän nimi on Essa-pe. Essa-pe. Kukaan ei varmaan tunne tätä liikettä. Frappe, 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 frappe. Minä olen käynyt muskaria vauvasta asti. Muskarilla tehdään, lauletaan ja leikitään ja soitetaan soittimilla. Peikkojen metsään päivätanssin aikoihin karvainen peikko kansat kokoontuu. Mummuru ja papparaa villin tanssin aloittaa. Peikko perheen karvatassut rytmiin summuttaa. Pappa heittää kärryn pyötä, mummu kirjahtaa. Heittää kuperkeikan, pappa murahtaa. Eräänä kesänä sain oman viulun. Syksyllä alkoi viulutunnit. Pikkusen jännitti mennä ensimmäiselle tunnille. Opettajani oli Anniina. Ei tarvii yhtään, ei nouse olkapää eikä mikään. Eikä mene yhtään vinoa eikä. Ensimmäisellä tunnilla opetettiin vain otteita. Mä sanon sit, kun saat kääntää pää. Nyt käännä pää. Viulun soittajalle asento ja otteet ovat tärkeitä. Ja mitäs sormet meni? Laitetaan ne just. Ei tarvii ihan noin pyöreä, mutta nyt noin. Voitais vielä saada pehmeämmin. Koko syksyn aikana en soittanut oikeastaan mitään kappaletta. Harjoiteltiin vain otteita ja jousen käyttöä. Ihan pehmeä. Mä saan itse jo soittaa. Mä autan sua kuitenkin. Joo. Hei! Hei, kato! Kato! Täällä on jossain. Nukketeatteri on sellainen, jossa näyttelijä panee niinku käteen nukken ja sitten näyttelee sille nukella jotain. Sellaista on nukketeatteri. Tulkaas mun mukaan, niin mä näytän minkälaista nukketeatteri on. Olipa kerran pikkupukki, joka käveli kerran puistoon. Että he katkaisivat tulppaanin ja sitten tulppani sanoi Vorompitita maare. Miksi te katkaisitte minut? Antaisitteko minun kasvaa louhassa? Anteeksi tulppaani louva.
vihdoin tammikuussa osasin soittaa ensimmäisen kappaleen. Sen nimi oli Pikkupupuloikki. Mä aion niin sanotulla keksijäksi ja mä aion kekata salaattikoneen. Ja sille salaattikoneella myöskin voi tehdä jätskiä tai suklaata. Vasila, olkaa hyvä!